No, Kolmannen kerran. Meni 2 videoa jo pieleen. Ja nyt äsken meni 3. Niin. Koska me kuvattiin liian pitkä video. Ei me pystytä kuvaamaan 15 minuutin jakso. Niin, että tästä sitten. Tää on eka jakso. Arvaa paljon mulla oli massaa, kun minut tapettiin. 5000 tuuspua. Ei. Mulla oli vaan 20. Minut tapettiin, kun mulla oli 20 massaa. Aika nice. Se tyyppi. Oikeastaan se oli iso. Mä yritin vetää sitä päin, mutta no, se ei suostunut. Miksi ei suostu? Kukaan ei vie minun skilli pikkumatosta. Ootteko kattonut Deatan videoita? Jos ootte, kattokaa. Se on yksi slither.io video. Se on aika hyvä. Oppa kengät. Ei! Yksi tuolla jättimatto kuoli samaan aikaan kuin minä. Ei. Sakeli. Ei! Mä meinasin kuolla. Mä en oo kuollut. Tollaselle milloin ihan paha. Ei! Yksi tyyppi vaan meni suoraan. Ai jaa, sä sait ton verran massaa. Sä jätit. Niin, jätin ihan itse, koska mä aion näin niin sun niin pro, koska mulla on vasta 1 tonni massaa. Ei Mulla on ollut 15. Tai siis 17. Sait sä uuden niitä? En. Peli. Ai sitten oppii. Hiljaa! Mä vaihan mun suomimatoa. Mä muutan eri suomimadoksi. Tällaiset suomimadoksi. Mä oon nyt tällaiset. Mä otin taas vähän skillasin täältä taas. Mä oon erilainen suomimato kuin sinä. Joo, mitä nää jätkät tekee? Toi yksi meinas tulla mua päin. Mut etkö halunnut? Ei kun siis se tuli, mut se oli millin lähelle. Ei se ole. Oi mitä? Oi. Mä tapoin heitä madon ihan itse. Mä tapoin sen jättimadon itse ja meinasin tappaa sen toisenkin sakeliin. Arvaa kuka kuoli samaan aikaan. Minä. Vai se kuoli? Mä kuolin ihan samaan aikaan. Aika paljon massaa. Aika paljon massia. Mulla massii taskut pullolla. Massii taskut pullolla. Pitäis löytää vaan. Mä en oo edes keskellä ja... What the beep? Et saa mua. Toi jätkä. Ai toi. Niin. Jos vaan se onnistuis. Ja jos vaan minä löytäisin sen pään. Vitsi, tos oli toinenkin iso matto. Oliks sen pää siinä? Oli. Ei se piirittää. Oot ihan keskellä. Oi vitsi. Mitä terve? Niin, terve. Nyt pakoo. Täällä on liian hiljasta. Pääsin pakoon. Joo, pääsin pakoon. Pääsinkö? Mä oon niinku tulos keskelle. Nyt vasta alkaa tulla. Mulla on jotain 400 vasta. Mulla on jotain 500. 509. Nyt lagitte. Joo, ei, mä kuolin. Mene keskelle. Arvaa kuka kuoli. Niitä. Mä vedin suoraan sitä päin. OMFG. Lou. Kosta. Siellä oli ihan sairaasti. Tuossa oli 4. Okay. 5. Ei vitsi. Me yritetään päästä samaan servuun joskus.
Siinä yhdessä kohtaa mä Tomma haluan tappaa. ja siis saa sitä päin. En mä saa edes sitä kiinni. Miten sillä... Nämä siitä pulloillaan. Terve. Mika! Mä kuolin jo, mä olin ainakin 5000 miljoonaa. Amassana. Mulla oli 16 massaa. Kato. Ai jaa, 16 massanen ja kuoli. Ei kun sun enka on 7000 eikä 17 000. 17 000. Eihän On. paljon sitten on ykkösellä, varmaan jotain 25 000 miljoonaa. Niin varmaa. No niin, Silloin 21 514. Joko me ollaan eri serverillä? Joo, me ollaan eri serverillä. Pikkunakki makkara. Oi, terve! Kato mikä, ai! Tää mun nopeutus on tästä. Mä kuolin. Mä sain tapettua ihan sairaan iso. Pitäisikö kohta kuvaa jotain muuta? Miksi muka? Koska Mä en halua, että toi piirittää. ei mörri. Karvakakkalainen. Halleluja! Halleluja! No kun äijä on tollain vähän isompi. No arvaa kuinka iso toi oli. Sinne meni. Piiritä joku mato. En minä noin tiennyt. Ei jumala! Oi. Vetäkää mua päin suosiolla. Yritätkö Joo. jotain vähän isompaa kuin noi? What the Jotain sellaista sun kokosta. Mulla siitä skutpullalla. Sitten kun joskus vielä taisi samaa Mulla on jotain 4000. Sulla on sen verran. Mulla on jotain 4000. Miika. Ei vittu. Lopetettaisiko tää video tähän ja kohta aloitetaan uusi? En mä nyt oikein tiedä, että joku saa Slytherin. Ei pelata Slytherin. Joo. No pelaa siihen asti. Mä vaihan jo peliä. Toi yksi kuoli ihan suosiolla. Ei tossa ollut mitään Angry Birdsia. Ei ollut. Ei. Pelataanko Agarista? Joo, kato kun kaikki osuu muuhun. Pelataanko Agaria? Mulla ei oo. Ei kun mulla on. Pelataan vissiin. kohta. Mut Pelataanko? siinä ei pääse ikinä samalle servulle. Vai samalle. Niin. Ehkä kohta. Heti kun mä kuolen. Nyt mulla on vähän yli tonni massaa. Kato tässä sinkuu tyypiskille. Ei tässä ole mitään Angry Birdsia. Ette nähnyt mitään. Ette nähnyt yhtään mitään. Mä olin vähän... Joo, nää jätkät tulee mua päin. Ai huvikseen. Joo. Teillä ei ole mitään katsottavaa, joten mä ajattelin vaan tehdä näin. Yhtään mitään katso. Ei tää video kuulu teille, ymmärtäkää. Mä laitan vähäksi aikaa stopille, kohta taas jatketaan. Ai sit kun mä oon kuollut. Niin. The Rollface! Anteeksi, meidän pitää lopettaa tän nytte, koska Joakimilla on niin vähän akkua, joten se olisi moikka moi!